Täällähän tietysti me tiedetään, että yhtiöthän ei nyt aina sitten tee kiltisti vaan niitä kirjallisia sopimuksia, jossa nämä vastuut kaikki on nätisti rajattu, vaan siellä kyllä sitten yhtiön koosta tai oikeastaan melkein varmaan missä tahansa yhtiössä tehdään myöskin suullisesti niitä sopimuksia. Nykyään varmasti e-mailien välityksellä ja miten tämä niin kuin sitten hanskataan. Ja siellä saatetaan niin kuin niissä neuvottelusaleissakin sopia jotain ihan suullisesti ja sitten ehkä lähetetään vaan joku sähköposti perään, että kyllä niitä sopimusriskejä siellä yhtiössä todella, niin niitä varmasti piisaa ja niitä on niin kuin joka päivä, joka puolella. Tästä kalvosta voi siis vielä sen niin kuin vetää yhteenvetona, että tavallaan nämä sopimuksethan on niin kuin tämmöisiä kaupallisia kokonaisuuksia, joissa on sitten niin kuin mitoitettu se hinta esimerkiksi tuotteelle, joka sitten heijastaa myöskin sitä riskinottoa ja sinne silti voi sitten jäädä niin kuin yllätyksiä, että vaikka koko ajan korostetaan sitä, että pitäisi niin kuin ottaa vain harkittuja tai sellaisia riskejä, jonka on niin kuin tunnistanut ja osata ne sitten niin kuin arvioida, niin silti sinne jää yllätyksiä. Että oikeastaan mä haluaisin tässä vaiheessa pyytää vähän Erkkiäkin lausumaan tästä kalvosta, että tämä on... No joo, ehkä tämän kalvon niin tausta on siinä, että siinä olen yrittänyt kuvata sen sopimuksesta, ja koskaan pelkästään juridisia asioita, vaan se sopimus tietysti sisältää sen liiketoimintasuhteen kaikki olennaiset osat. Sieltä niin kuin positiiviselta puolelta miten sitä rakentaa sitä liikesuhdetta ja aina sitten niin vähän ehkä useammin juridisemmin miellettyihin asioihin, niin kuin vastuunrajoitus tai sovellettava laki. Mutta ne on kaikki nätisti paketissa ja liittyvät toisiinsa, ja mun päässäni kaikki liittyy viime kädessä hintaan. Semmoinen asia sopimuksessa, millä ei ole mitään vaikutusta hintaan tämmöiseen euroon kiinni, niin ei se yleensä juristiikkaan pitäisi kauheasti kiinnostaa. Ja sitten jos siihen taas siihen liittyy euroja, niin silloin se on päinvastoin. Se pitäisi kiinnostaa myöskin kaikkia muita. Eli se on ehkä tämän niin kuin ydinsanoma, että onko siellä vaikka tämmöinen vakuutuslauseke, mikä on mahdottoman kallis jossakin piilossa, niin se pitäisi sitten osata ottaa huomioon siellä hinnassa ja ikään kuin alleviivata sitä, että tämä ei ole juridiikkaa pelkästään, vaan se on saamattomasti kiinni siinä muussa liiketoiminnassa. Joo, eli tässä nyt on maalattu enemmän näitä riskejä ja sitä missä ympäristössä toimitaan, niin mä tässä just mietin, että miten näitä nyt sitten hallituksen näkökulmasta parhaiten voitaisiin niin kuin hallinnoida tai minimoida, niin mun mielestä se ensimmäinen on se hallituksen jäsenten kaikista tärkein tehtävä, joka on valita hyvä toimitusjohtaja. Koska se täytyy niin kuin hoitaa huolella ja sen lisäksi tietysti niin huolehtia siitä, että ne suoraan toimitusjohtajan alaisuudessa olevat niin kuin avainhenkilöt, niin kuin talousjohtaja ja näin päin pois, ovat myöskin se henkilöitä, jotka hallitus on tavallaan myöskin hyväksynyt, niin silloin voi ainakin jonkun verran niin kuin tässä sopimusviidakossa nukkua myös yöuniansa, mutta että ikävä kyllä sitten kuitenkaan ehkä hallitus ei voi ihan niin kuin jättää tätä kaikkea toimitusjohtajaa ja tämän johdon varaan, vaan sitten on myöskin käsiteltävä niitä sopimuksia siellä omissa kokouksissaan. Ja siinä niin kuin mun mielestä aika paljon vaikuttaa oman kokemuksen kautta, kun tässä nyt kuitenkin hyvinkin erityyppisissä yhtiöissä olen ollut, niin ensinnäkin tämä yrityksen strateginen asema, että jos yrityksellä on vaikka yksi hyvin merkittävä asiakas, joka tuo vaikka 8% liikevaihdosta, niin kyllä sitä sopimusta varmasti käsitellään aika useassakin kokouksessa. Ja ehkäpä kuitenkaan siellä ei koskaan ihan mennä sille tasolle, että miten ne force majeure-lausekkeet on muotoiltu, tai jopa sillekään tasolle, että miten nämä vastuurajoitukset on. Mutta muutoin se on niin kuin erittäin tärkeä asia. Sitten tämä yrityksen koko tietysti, kun mä ajattelen sitä omaa taustani, että mä oon ollut siellä Sonerakin hallituksessa, niin eihän sinne nyt voida tuoda niitä sopimuksia yksittäisinä kovin paljon. Että kyllähän siellä silloin on enemmän tämmöisiä isoja sopimuksia ja isoja hankkeita, jotka siellä päätetään. Sitten tästä toimialaa tietysti vaikuttaa, ja oikeastaan mä mietin sitä kovasti, niin kyllä se on tässä enemmänkin niin kuin tämä yrityksen koko ja toimiala kulkee vähän käsi kädessä, että jos on teknologisestikin niin kuin sellainen yritys, joka tekee paljon tuotekehitystä, on IPR ja näin poispäin, niin jos se on iso yhtiö, niin ei sinne silloinkaan välttämättä niitä, niin ne on sitten poikkeustapauksia, että tuodaan niin kuin hallituksen käsittelyyn, mutta sitten taas jos on pienempi yhtiö, niin voi olla, että hyvinkin yksittäisiä sopimuksia siellä päätetään.
No sitten tietysti tämä taloudellinen tilanne, niin kaikkihan tietää ja voin väittää, että sen 2008 tämän kriisin seurauksena niin hallituksen jäsenet kyllä herkistyivät hyvin paljon myöskin kuulemaan ihan yksittäisten sopimusten seurantaa ja katsomaan muun muassa sitä asiakkaan maksukykyä ja ulkona olevia saatavia ja varmasti myöskin ihan tällaisia vastuukysymyksiäkin siellä on tullut ihan eri tavalla esille. No sitten, mitä se sitten käytännössä on, niin sopimusriskiä hän käsitellään sitten toimitusjohtajan raportin yhteydessä. Siellä voi olla sitten just niin kuin sanoin, niin yksittäisiä sopimuksia ihan että miten siellä niin kuin on toteutunut joku tämmöinen strateginen sopimus tai miten se on ehkä päättymässä. Se voi olla hyvin hektinen tilanne, että tiedetään, että tämmöinen pidempiaikainen sopimus on vaikka päättymässä, niin kuinka sitä sitten lähdetään varmistamaan, että se saadaan uusittua. Ja siinä niin kuin just se hallituksen jäsenen ohjeistus tulee myös niin kuin esille ja niitä käsitellään siellä hyvinkin paljon. Sitten oikeastaan tämmöinen, mikä mä laitoin tähän, että raporttia yleisten ehtojen päivityksestä, niin tietysti tämä ei, niin kuin mä olen enemmän nämä yritykset, missä mä olen ollut, niin nämä on niin kuin B2B-yrityksiä, niin siellä ei välttämättä ole sitä tullut, mutta voin kyllä sanoa, että on sitten niin kuin hallituksen jäsenen pyynnöstä, on tiettyä vähän, joka ei ole ihan sitä pääliiketoimintaa ja sitten haluttu niin kuin vähän varmistaa, että millaisilla ehdoilla myydään. Ja mä näkisin, että varmaankin mulla on kokemusta, mutta voisin kuvitella, että jos on enemmän tämmöinen niin kuin B2C-tyyppinen yritys jossa, ja pienempi, jolla on yleiset ehdot, niin kyllä varmasti on hyvä, että yhtiössä hallituskin tietää, että millä ehdoilla niin kuin myydään näitä tuotteita. Ja se voi olla sitten monta kertaa myös ihan tämmöinen julkisuuskysymyskin, että näissä kuluttajaehdoissahan ne voi tulla esille sitten kuluttajan suojaviranomaiset voi ottaa niihin kantaa tai tulla julkisuuteen, että kyllä ne silloin on mun mielestä tärkeää hallituksessakin katsoa niitä. No sitten on tietysti tämä talousraportoinnin yhteydessä näitä sopimus lähinnä sitten, jos tulee riitoja ja oikeudenkäyntiä ja riskejä niihin liittyen, mutta ne nyt on varsinaisesti sitä, ne on enemmän sitten seurataan sitä, että miten sitä sopimusta toteutetaan tai onko siellä tullut ongelmia. No ehkä sitten tämä, mitä mä sanoin, niin missä sitten vähän niin kuin ehkä yleisemmin kuitenkin näitä sopimusriskejäkin tarkastellaan, niin on nämä riskiraportit. Että tämän Corporate Governance Codein kauttahan on ainakin näihin yhtiöihin, joita mä aikaisemmin mainitsin, niin tullut tämä velvollisuus ensinnäkin kertoa, että millä tavalla niin kuin riskejä hallinnoidaan, mikä on se prosessi siellä yhtiössä ja mitkä on merkittävimmät riskit. Ja tällähän sitten tuodaan niin kuin hallitukseen joko tarkastusvaliokunnan kautta tai suoraan yksi tai kaksi kertaa vuodessa. Ja siellähän voi sitten olla ihan taas niin kuin yhtiön tilanteesta ja koosta riippuen, niin hyvinkin näitä riskiä tuotuna jopa sopimuskohtaisesti esille. Ja onkin tuotuna. Mä oikeastaan vähän niin kuin haastasinkin tässä niin kuin ehkä juristejakin vähän miettimään sitä, että kun on juristit on usein näissä mukana, niin juuri esimerkiksi tuomaan myöskin esille sen, että miten tällaiset just nämä vastuurajoitukset tai vastuut on näihin pystytty niin kuin viemään. Ja silloin, jos ei ole pystytty saamaan niin kuin yhtiötä turvaavia vastuurajoituksia, niin olisi niin kuin hyvä nähdä, että missä siellä sitten on sellaisia riskejä, että voidaankin joutua vähän suurempiin vastuihin, samoin kuin näistä vakuutuksista. Voisiko ajatella, jos puhutaan sopimusriskien hallintaa, mun mielestä se on siirtynyt tavallaan viimeisten 10 vuoden aikana enemmän sopimustoiminnan hallintaan. Ja sopimusriski tavallaan osana sopimustoimintaa. Sehän sopimustoimintahan on laajempi, sehän on niin kuin siis koko sen sopimussysteematiikan järjestäminen yrityksessä, että onko koulutukset, onko mallit, onko ohjeistukset kunnossa, miten niitä palvotaan, että niitä noudatetaan ja sitten ylipäätään sit se seuraava. Se mikä mun mielestä on ollut vasta viime aikoina tullut sopimustoimintaanhan kuuluu sopimuksen täyttämisen seuranta. Reklamaatiot puolin ja toisin ja sitten sen vieminen taas sinne toisen päähän, että pitäisi muuttaa ehtoja, kun me ei saada kauppoja aikaisemmin ehdolla tästä. Ehkä se on nyt lain. Onko se kenenkään vastuulla yrityksessä vai hallituksessa, kuka hoitaa sopimustoiminnan? Erittäin hyvä kommentti ja just se, että ehkä se on niin kuin perinteisesti edelleenkin ajatellaan niin, että se on siellä se on niin kuin operatiivista toimintaa.